Näin sitä siltä. Tää on nyt. Se oli huono, mutta sabotoittiin tieto, kun tuo sabotoittiin tuo mun kännykkä, että mä en pysty kännykkä sitä näyttämään tätä systeemiä. Katsokaa tätä mun renkaista. Tää on nyt kolmas renkas, kun tätä on tehty tällä. Toivottavasti se näkyy sinne edes sen verran, että mistä on kyse. Eikä näette, se on vedetty, koko se renkas on vedetty tällä auki. Tästä on kudokset näkyvissä joka puolella. Tämä ei ole mikään kulunut renkas, tämä on ihan hyväkuntoinen renkas, mutta se on vedetty koko tämä renka sivusta. Ja sen näkee, kun täällä on nämä rautalankat tullut näkyviin läpi. Se on pyöräytetty niin kuin koko tämä sivu auki. Ja se on nimenomaan se kohta, missä on auto sisäpuolelle. Että se ei näe ulkopuolta ihan hyvässä kunnossa, mutta nimenomaan tämä sisäpuoli niin vedetty tällainen. Ja ei tämä ole ensimmäinen, ei toinen renkas, vaan tämä on kolmas renkas, kun on tehty tällainen sitten jo. Aina kuukauden välein. Mähän meinasin kuoli siihen edelliseen, kun se räjähti. Se pulveroitui tässä, kun se lähti se renkas menemään. Tässä tuhotaan siis koko tämä renkaan, tämä kudosrakenne sillä, että se on vaan pelkkä tämä kumminkanski. Ja sitten kun se jonkun aikaa tuolla jo, sitten yhtäkkiä saapuu koko tämä kuori irti tästä. Tällä kertaa se ei räjähtänyt. Mä olin sen verran jo oppinut näistä systeemistä, mitä supo tekee näin mun autorenkaan. Mutta tämä on hyvä esimerkki tässä näistä systeemistä. Että miltä tavalla ne toimivat. Mä olen kysynyt joskus, tai olen kysynyt näitä ammattimiehet, että onko ikään koskaan nähnyt tämmöistä vastaavaisista, että ei ikinä. Että autojen kanssa ei käyttäytynyt tuolla. Ja tämä on ihan selvästi. Se on koko tämä auton renka, koko tämä sivu on käsitelty tälle. Ja ei tämä ole mikään, ei tämä mikään sille, siis ei tämä ole, tämä on mikään sakkorenka, ei tämä ole siitä, vaan nimenomaan se on käsitelty. Ja se näkee tosko. Samalla kaikki nämä verran. Täällä on nämä kuilut. Kaikki kuidut vedet ulos. Eli se on revitty tuossa läpi.